Ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä sitä ollaan taas tallilla ja tällä kertaa on vuorossa sitten autotallivideo ja pieni asennusvideo. Tämä video on nyt tehty yhteistyössä sitten, eli kaupallinen yhteistyö ja Timon Ilmalämpö ja Ekopesu Raumalta. Hänen yrityksensä myy Suomessa näitä Pekan kaasumittarituotteita ja siihen liittyviä lisäosia. Ja tässä olisi nyt tarkoitus asentaa Hymeriin sitten kaasuanturit. Kato taas mitä täältä paketista paljastuu. Mopeka Pro kaasutunnistimittari. Pussi. Tuosta rasvaa tonne. Annas toi syrji. Joo, mutta täällä on sitten mielenkiintoinen juttu. Hieno purkki. Uskaltaako tätä yhtä avittaa saksilla? Lälää. Ja on kyllä hienosti pakattu. Tällainen. LCD-näyttö. Palataan tähän kohta. Mutta pohjustetaan sitä hommaa nyt vähän aikaa, että miksi on asentamassa sitten näitä antureita. Aha, kahvitkin loppu. Mutta tosiaan monihan kun näitä videoita on katsellut, niin aikaisempi autohan oli diesellämmitteinen, eli siinä oli se Truman 6DE, eli sehän otti sen auton lämmityksen, se Truma otti suoraan dieseltankista, ei tarvinnut miettiä, että loppuuko kaasu tai loppuukohan muisti tankata autoa, niin autossakin riitti lämmintä. No nyt kun vaihdettiin tähän Hymeriin, niin tässä onkin sitten kaasulämmitys. No molemmissa on omat hyvät ja huonot puolet. Tämä Alden kaasulämmitys, tämä nestekiertoinen, niin tämähän on todella hiljainen, että se diesellämmitin kyllä hurisee ja pitää ääntä, että se ei herkkä unisille välttämättä sovi, niin kuin on noilla jossain videoilla kertonut kuin aikaisemmin. No mutta tässä on kaasulämmitys ja nyt oltiin tuolla Norjan reissulla sitten, niin taas muistui mieleen, että eli se kaasuhan sieltä loppuu. Ei se ole sattuma, että moni laittaa kuvia, että yökaasu, että miksi se kaasu loppuu aina yöllä. No siihen on ihan looginen selitys tietenkin, eli useasti ollaan päivällä liikenteessä, ajetaan, lämpötilat on korkeammat, niin eihän sitä kaasua kulu. No silloinhan, ja miksi se sitten loppuu aamuyön tunteina? No tietenkin sä oot parkissa, yöt on viileämpiä, auto ei ole käynnissä ja lämmitys lähtee päälle, niin sehän siinä kun se alkuyö ja illa hörskyttää sitä kaasua tonne Alteen, niin aamuyön tunteinahan se puteli on sitten tyhjä ja ei muuta kuin auto on kylmä ja lähet siinä sitten unisena 3 aikaa aamuyöstä vaihtamaan kaasupotleen, niin ei kiva. Eli siihen on erilaisia sitten systeemejä. Toisethan punnaa käsivaalla, mutta se on aika huono, että lähde nyt irrottaa sitä kaasupulloa ja punnaa, että paljon siinä on jäljellä. Sitten on erilaisia sellaisia, miksi niitä kutsutaan, sellaisia tikkuja, millä pystyy sitten, esimerkiksi Trumallakin on sellaisia metallisia lukijoita, millä pystyy siitä kaasupullon kyljestä, se mittaa sitä nestetasoa, siis syttyy valoja ja muuta, mutta ei sekään ole oikein järkevä. Mutta sitten on näitä antureita, mitkä kiinnitetään sinne kaasupullon pohjaa ja se mittaa myös sitä nestepinnan tasoa siellä. Ja näähän on niin jo todistetusti todettu todella tarkkoiksi ja hyviksi, niin senpä takia meikäläinenkin nyt sitten asentaa ja halusi tähän meille noi kaasumittarit, ettei tarvitse jännittää, että paljonko siellä pulloissa on sitä kaasua. Eli tietenkin meillähän on tässä
tässä meidän autossa on automaattinen kaasupullonvaihtaja, eli se yökaasu ei ole hirveän todennäköistä. Eli jos toisesta pullosta loppuu kaasu, niin se vaihtaa automaattisesti siihen toiseen pulloon. Ja sitä aamulla voi tuosta mittarista katsoa, että että se on vaihtanut toiselle pullolle, eli nyt tietää, että toinen pullo on tyhjä. Mutta kyllä mä haluan nähdä sen kaasun määrän. Eli voi ensinnäkin seurata, että paljon sitä menee, kulutusta voi seurata siinä. Ja sitten se täyttö ja vaihto ja ennakointi on paljon kätevämpää. Esimerkiksi nytkin, jos tuolla Norjan reissulla olisi ollut nämä mittarit jo käytössä, niin en olisi välttämättä sitten täyttänyt noita meidän mukana olevia Suomi-pulloja. No ihan mielenkiinnosta halusin, että miten se homma toimii, kun aina puhutaan, että ulkomailla on niin vaikeaa tämä Suomi-pullon täyttö, niin kyllä Norjassa ja Ruotsissa, okei, niitä paikkoja paljon on. Suomessa taitaa olla 1 paikka Lohjalla, joka täyttää näitä pulloja, mutta Ruotsissa ja Norjassa näitä on enemmän. Googlettamalla löytyy, niin kyllähän mäkin kävin kokeeksi täyttämässä siellä pullon sitten Norjassa, siellä Lofoteilla. Voin tehdä vaikka jonkun erillisen videon, niin se oli Suomen hinnoissa se 10 kiloa kaasua, ja sama kävin sitten Kiirunassa testiksi. Luulin, että olisi ollut vielä vähän halvempi, kun Ruotsin kruunukurssi on kuitenkin halpa, mutta eipä se nyt ollut. Se oli olisiko ollut euron kalliimpaa kuin Suomessa täyttöpullo, mutta näin niin, mutta on kyllä hyvä, että pystyisi reissussa seuraamaan, paljonko siellä pullossa on kaasua, ja näin pystyy hyvin ennakoimaan, varsinkin jos lähtee pidemmälle ulkomaan reissuille. Mutta katsotaan tosiaan, tuli tuolta paketista pari näitä pohjaan laitettavia anturoita. Avasinkin jo toisen, eli se on tällainen kapea pieni lettulätkä, mikä magneeteilla tulee tuonne pullon pohjaa, ja sitten se lähettää sieltä sitä tietoa. Eli tässähän on ihan oma Mopekan kännykkäsovellus, eli voi kännykällä katsoa sen kaasun määrä. Ja sitten on myös vaihtoehtona näytöt, eli on sellainen vanhempi malli, mikä on sellainen analoginen, siinä on niitä viivoja, sen saa vaikka tuohon kiinni. Mutta mulla on nyt testissä sitten tämä aivan uusi heidän malli, eli tällainen pieni pyöreä ympyrä LCD-näyttö. Katsotaan kohta, mihin mä tämän laitan. Niin ei tarvitse sitä kännykkäsovellusta ihmetellä. Tämä on kyllä tyylikkään näköinen, ja varmasti löydetään hyvä paikka tästä autosta tälle. Niin saadaan sitten seurattua kaasun määrää. No tällaiset oli perustelut, miksi mä lähdin tätä hommaamaan ja miksi teen sitten tällaisen kaupallisen yhteistyövideon näistä tämän Mopekan antureista, mutta ainakin mitä nyt on muitakin käyttäjien juttuja katsellut, videoita katsonut, niin kyllä kaikki on ollut todella tyytyväisiä, että tuli nämä hommattua, niin en usko, että metsään menee. Ja mikä tietenkin parasta, nämä saa hommattua ihan suomalaiselta toimijalta, ei tarvitse enää tilata ulkomailta välttämättä. Ei ainakaan siitä jää kiinni sitten. Mutta mennään katsomaan nyt, miten nämä menee. Tämähän on aika yksinkertainen asennus. Näihin ei tarvitse mitään työkaluja käytännössä. Sakset, että saat sen pahvipaketti auki, ja ruuvari, jos tilaat tämän LCD-näytön, eli täältä siellä on magneetitkin kyllä, mutta eli ruuvarilla noi auki, ja siellä on pienet paristot, joiden käyttööksi on luvattu 5 vuotta peräti. Sitten on nämä 2 anturia, vasempaan ja oikeaan pulloon. Nämä on eri värisetkin, mutta käytännössä näissä on aivan samanlaiset systeemit, ja tämäkin tulee magneeteilla sinne pullon pohjaan, ja tuohon keskelle sitten tässä käyttöohjeessa oli, että laitetaan vähän tällaista rasvaa. Sitä voi ostaa tällaisessa tuupissakin, niin vaihtoa, ja sitä tulee myös mukana tuossa täällä paketin sisällä, eli täällä on tällainen, niin se parantaa sitä tarkkuutta. Noin toi näytti sitten synkronoivan tuohon, otankin tässä, näissä näyttääkin nolla kallonaa, laitoin jo ton toisen, ja sitten laitetaan toi toinen synkrointi vielä. Siis se on
left-tankki on nyt laitettu, eli lefti on toi. Sitten mennään tonne oikein right-tankkiin, eli kaasupulloa painetaan tosta sync-nappia. Ja näin. Nyt se lähti siihen samaan. Tää on, ei kyllä niin helpommin voi ei helpommin voi kyllä laittaa sitten tätä. Tää on nyt sitten oikeanpuolimmainen tankki. Ja nythän se näyttää nollaa, koska ei ole mitään. Joo, tultiin tuosta penkin äärestä tähän talliin, niin laitetaan tuonne pohjaan, kaasupullon pohjaan. Hain tuolta kaasukotelosta toi pullot tuohon noin ja laitetaan tuohon pohjaan nyt toi anturi. Toi on kyllä, ei helpompaa voi olla. Elikkä, onpas täällä nyt vähän sotkua. Sotkua on vähän, mutta eiköhän se nyt tästä onnistu sitten. Eli tässä on sitä rasvaa pitää laittaa sitten. Laitetaan avasio tonne. Noin, kai tollanen määrä riittää, se on tyhjä. Tyhjä sitten. Toi kannattaa putsata jollain paperin palalla. Ja sittenhän tossa on tosiaan 2 magneettia. Ja sitten tää vaan lämästään tuohon about keskelle. Olisiko se nyt keskellä? Siellä se on pohjassa. Tosiaan laitoin nyt tonne pohjaa ton homman. Oikeanpuolimmaisen jo laitoin. Siellä näyttää 100 toi tankki. Se on aivan täys ja täältä näkee sitten näitä lisätietoja. Lämpötilaa. Sensoriin, kuinka se on. Se ei nyt näköjään, kun mä laitoin sen tonne autoon jo tuon oikeanpuolimmaisen. Auto on pikkasen nyt vinossa, kun nuo etuilmapussit on tyhjänä, niin se on noin ihan tarpeeksi hyvä. Tehdään tämä vanha-aikainen testi vielä, kun mä en ole varma, onko tuo edes tyhjä. Eli matkalaukku vaalla. Tossahan on taara 13,8 kiloa. No tää on tyhjä pullo, 14. Eli siellä ei ole kyllä yhtään kaasua. Eli sen takiahan se ei näyttänytkään se mittari mitään. Joo, niin katsotaan toi erillinen näyttö vielä tossa noin, niin ei mene ihan säätämiseksi. Sitten mun pitää lähteä hakemaan kaasupullo. Joo, eli tuohon oven päälle, missä on toi Hymerin muukin näyttö sitten, mistä saa kaikki lämpötilat, vedet, säädöt ja kaikki muut, niin ton näytön viereen mä laitoin sen tuohon ihan ylös. Mietin, että joku ihmettelee, että olisi ollut fiksumpi tuossa keskellä, mutta saattaa olla, että mulle tulee tuohon joku toinen näyttö vielä, mutta eipä siitä myöhemmin sitten lisää. Mutta tää on, nyt näyttää tosiaan, tässä on nappi, niin oikea puoli tietenkin, oikea puoli 100%. Ja sitten vasen puoli 0%, koska se on tyhjä. Niin tästä pystyy kyllä helposti sitten katsoa, se on yhden napin, tässä siinä molemmilla puolilla napit, että painaa toista puolta, niin se on vasen ja toista puolta oikein ja näyttää prosentteina sen. Mä nyt vielä soitinkin sille suomalaiselle myyjälle, eli tuolle Timolle, että saako tähän vaihdettua. Tässä on nyt kallo, niin sitten puhutaan jenkki, että onko tulossa päivitys tai saako päivitetty tänne, että se on kiloista ja litroista, mutta eipä se sinänsä, kun tuo näyttää noin prosentit kuitenkin. No näinhän se tällekin videolle sitten saatiin tällainen turaus, eli tuo kaasu oli loppu, niin mä ajattelin, että siellä olisi ollut vielä yksi kolmasosa jäljellä, mutta ei näköjään ollut, ja sehän tuli todistettua myös tuolla matkalaukkuvaalla. Niin näinhän se sitten tuli tuo mittarikin todistettua, että ei se ainakaan huijaa, että näyttäisi, että siellä on kaasua, kun pönttö on tyhjä. Eli mun pitää lähteä Motonetista tästä hakemaan sitten
täyspullo. Eipä tuolla nyt kiirettä, en nyt olla tänä viikonloppuna mihinkään tästä reissuun lähdössä, mutta voihan sen tuossa mennä valmiiksi hakeeseen, niin onpahan sitten täydet pullot ja kiva lähteä reissuun. Mutta laittelehan tähän kommenttiin, että millaiset yökaasut sulta lähtee. Onko kiva lähteä aamuyöstä vaihtaa pulloa vai olisiko tämä hyvä vaihtoehto sitten sille, että pystyy tarkkailemaan paljonko sitä kaasua on jäljellä pulloissa ja tietää vähän sitten, että missä mennään, että ei tule myöskään liian ajoissa. Tämä on myös siinä, että okei, nämä maksaa, mutta tässä on myös yksi tosi hyvä puoli, että ei tule liian ajoissakaan vaihdettua sitä kaasua. Että kyllä ainakin mua harmittaa, jos mä menen vaihtaa sille, että siellä on vaikka 2 kiloa kaasua jäljellä. Ajattelen, että no, kun ei ole ihan varma, että mitä siellä on sitä jäljellä, jos ei ole tuota matkalaukkuvaakaakaan mukana, niin sitä niin yrittää arvioida, sitten miettii, että että paljonkohan sitä nyt menee ja muuta. Niin siinä menee äkkiä vuodessa aika paljon hukkaa, jos vaihteleekin sit sellaisia pulloja, missä on 1/3 tai pari kiloa aina pohjalla jäljellä sitä kaasua. Niin tuo mittari on siinä mielessä hyvä, että sä pystyt arvioimaan, sä näet vaikka, että pystyt niin laskemaan, seuraamaan, että paljon sulla sitä kaasua oikeasti menee, niin sulle tulee kokemusta siitä, että paljon vaikka se sitten 1 yö kuluttaa, kun on lämmöt päällä ja jääkaapit ja mitä nyt jos kokkailee ja muuta, niin tuosta pystyy hyvin näkemään se, että vaikka mikä on 12 tunnin kulutus, niin sä pystyt sitten arvioimaan, että kun sulla on se 2-3 kiloa kaasua jäljellä, että kannattaako se vaihtaa ennen viikonlopun reissuun ja menettää siinä sitten vähän, koska ne kaasut palautuu sinne toimittajalle, kun sä menet vaihtaa pulloa, joka ei ole tyhjä, vai sitten ajatko sen reissun, että se riittää se 2 kiloa sen viikonlopun reissun, niin sehän on pelkkää säästöä tällä mittarilla. Joo, mutta laitahan kommenttia, että mitä mieltä oot ja minkälaisia yökaasukokemuksia sulla on, niin vastaillahan sitten, ja jos en tiedä jotain, niin selvittelen sitten. Mutta tämä oli tällainen video, meikäläinen lähtee hakemaan täyttä kaasupulloa, ja se on morjens, se on seuraava video. Terve!